Kyllä se on mahtava nähdä se yleisö odottamassa siellä. Ja tietää, että kohta mä saan mennä tonne ja naurattaa. Kun tulee kohti sitä keikkapaikkaa, niin alkaa nousta se fiilis. Ja alkaa niinku vähän kutittaa ajatus siitä, että mitähän jännää sitä tänään tuosta yleisöstä niinku syntyy. Mitähän me saadaan yhdessä aikaiseksi. Mikko voittaa! Tervetuloa. Joo, vaikka vielä 80-luvulla. Mutta sun ilme oli nyt legendaarinen. Mutta ei. Mitä magnetofonia on siihen laittanut? Turner, Eisenhower. Tää on aika yleinen. Turner, se on Ike, eli Iket. Se ei oo siis tinat. Joskus se voi olla tinatkin. Paistaa. Suomen kieltä olen 70 varattuna Jalasjärv. 70 iltapäivällä olen iltapäivä, niin se varmaan on, että olen lauantaina olen iltapäivällä lauantaina 70 iltapäivällä varattuna, noin päin se menee. Kun tää kyseli iltapäiväksi, niin mä oon just silloin iltapäivällä varattuna tuolla Jalasjärvellä. Itse olen siis Jyväskylästä. Onko kaikille tuttu Jyväskylä? No, onko joku asunut jopa siellä? Jyväskylä. Kato, siellä nousi käsi, hei ja toinenkin käsi. Te ootte pariskunta, menikö oikein? Joo. Missä te ootte tavannut toisenne? Ralleissa. No totta kai. 27 vuotta sitten. Hei, 27 vuotta sitten! Oi, kerta kaikkiaan! Oi! Kuulkaa, mitä? Silloin taisi voittaa Timo Salonen niin Anglialla, vai mikä oli tilanne? Sitten... Niin, nämä mä tykkään ottaa hotelliin. Siis tämmöset niinku sandaalit, millä voi mennä vaikka aamupalla, ei tarvii kenkiä napuloida. Tärkeintä on, että nuo esiintymistavarat on ja sitten just tämmöset hammasharjat ja muut. Näin siitä pukupussista tuli laukku. Tänään lähdetään siis sinne Joensuuhun. Se on tuossa kalenterissa. No. Mene osoitteeseen. Sano osoite kohteessa Suomi. Itäranta 1 Joensuu. Etsitään reittiä paikkaan Itäranta 1 Joensuu. Kuinka kauan sä oot tehnyt sitä nyt? 15 vuotta työkseni jo. Sitä ennen tietysti vähän aikaa piti tehdä, että kun sai jalan sijaan niin paljon, että uskalsi jättää opettajan työn. Mutta Jyväskylässä mä oon asunut sen yli 30, en vielä 30 vuotta, mutta siis kohta 30 vuotta. Tuttava tuolta niinku improteatterimaailmasta sanoi mulle, että sun tyyli puhua ja naurattaa, mutta semmoinen kuin stand-up-koomikolla. Mä ajattelin, että no tuo oli aika tärkeä juttu, että sanoit ton, koska mä oon niinku miettinyt sitä stand-up-komiikkaa. Se on niinku houkuttanut mua, mutta mä oikein tiedä, että mihin suuntaan niinku pitäisi lähteä. Sitten sanoit, että tuossa Jyväskylässä, Ilokivessä on seisomapaikkaklubi, että siellä sitä tehdään. Mutta ai tehdään vai? Ja tämä tapahtui siis vuonna 2004. Mä menin heti kattoo sitten seuraavaan esitykseen, kun siellä oli. Ja se iski saman tien. Se oli kuin saman tien tajus, että tämä se on, mitä mä oon etsinyt koko ikä. Tuossa tuli kysymys, että 50-vuotiaita, niin siis mä oon syntynyt 71, osaako joku laskea, minkä ikäinen mä oon? Vanha. Vanha, hyvä, kiitos. Kuka sanoi vanha? Siinä, terve. 53. Joo, ja sä laskit 53. Joo, hyvin laskettu. Väärin, mutta nopeasti. Mutta mikä sun nimi on, joka vastasi, että vanha?
LP. Se on todella vanha formaatiota. Hirveästi en huutelisi. Mulla vuodessa tulee kilometrejä 70 000 tähän autoon. Mä asun jo maakunnassa, josta sit lähdetään niinku ajamaan sellaisia teitä, mitä esimerkiksi Helsingin suunnasta ei ajella. Tai Helsingistä pääsee niinku esimerkiksi junalla paremmin. Ei tarvitse niinku omalla autolla lähteä. Et kyllä mulla on näitä niinku maantiekilometrejä täällä maakunnissa nimenomaan tullut paljon. Aika hyvin Suomi tulee kyllä tutuksi. Eli siis sillä tavalla, että kyllä saa niinku kaupungin heittää, joo, mutta jopa ihan kylänkin melkein voi heittää ja katsoa, että tiedänkö missä se on. Annika Lohjalta! Joo, eli tänne on lohjalaisetkin päästetty. Hyvä. Mutta siis ahkaa oikeesti. Siis siellähän on, mutta onko se nyt Toijala vai Viiala vai Kylmäkoski? Se on Viiala, joo. No, justiinsa, mä ajattelinkin. Se oli Ylivieskasta. Joo, ihanaa, että sielläkin asuu joku. Ylivieska on rautatieristeyspaikat. Kyllä, sieltä väki kyllä yrittää pois. Tän illan keikka on niinku paperilla hyvä keikka ja odotan paljon. Illallistilaisuus. Ihmiset on niinku päivän siinä kokoustaneet ja sitten ne vapautuu illaksi, syö, seurustelee ja siihen ruoan päälle kun pääsee esiintymään. Siellä voi olla hyvinkin hulvaton meininki, se voi lähteä todella flowhun tai sitten ei. Et sekin pitää aina muistaa, että ei se ole sanottu, että se lähtee flowhun. Mutta kyllä tämmöiset illalliskeikat niin kun on tommosessa niin kuin yritys- tai yhteisögenressä niin kuin ne kaikista houkuttelevimmat ja ennakolta niin kuin kutkuttavimmat. Ja sitten lähdetään etsimään. 315. Nyt se naksahti. Noniin. Sitten etsimään ruokapaikkaa. Tai itse asiassa täytyy käydä tutustua siihen lavaan, että missä sitä tänä iltana tulee esiintymään. Ainoa haaste on siinä, että se kaikki sen 400 ihmistä ei välttämättä mahdu siihen ravintolan niin kuin pääsaliin, jolloin osa on syömässä vähän niin kuin siellä sivuhuoneessa, mutta oli puhetta tilaajan kanssa, että juontaja pyytää ne sinne niin kuin sitten sinne isomman salin puolelle, että kaikki olisi siellä isossa salissa. Muut on sen tekniikan ajatellut, että suuntaako ne tonne jonkun kanssa? Joo, sinne pakko olla, muutenhan siitä ei tule taas mitään. Sitten toi ovi lyödään kiinni ja mä sinne vaan tälle puolelle. Ja sitten voi vilkutella tulee. Nimenomaan, siis että jos ei noi kuule, eihän ne sitten kuuntelekaan, vaan sieltä tulee hälinä ja sitten se vaikuttaa tälle puolelle. Mutta tässä mä nyt sitten seison, ei mulla parempaa paikkaa ole kuin tää. Hei, kiitos sulle. Ole hyvä. Siinä sanoin, että paperilla näyttää hyvältä, niin kyllä tuo nyt pikkusen teki myös paperille tätä haastavammaksi. Eli siinä on selkeästi 2 eri tilaa. Ennakkoon puhuttiin vähän siitä, että nämä ihmiset vois niinku siirtyä tolle puolelle, mutta nyt mä katsoin ton tilanteen ja niitä on 150-160 tällä toisella puolella, niin ei ne pysty siirtyä tuonne. Nyt mä joudun niinku esiintymään niinku oven suussa niin, että mä puhun tuonne ja mä puhun tänne ja mä puhun tuonne. Toki siitä tulee, mä pystyn tehdä siitä myös niinku, totta kai komiikkaakin siitä tilanteesta, mutta ei se siitä niinku optimitilanne ole. No mä en näe tässä yhtään kaiutinta. Kysytääs tosta. Terve! Terve! Onko sitä äänentoistokaveria näkynyt yhtään? Joo. Ne ei oo tänne vissiin laittanut vielä mitään. On. Onko tällä puolella mitään? No siis ilmeisesti ei tällä puolella ole. Miten toi toimii toi sali sun mielestä nyt sitten? Elikkä kun osahan istuu sillä toisella puolella. Siis niille on kerrottu, että se äänentoisto on vaan sillä puolella, missä se esiintyy. Joo, alright. Eli niiden pitäisi kaikkien tulla sitten tuonne toiselle puolelle.
koska tänne puolelle ei ole laitettu kaiutinta ollenkaan. No toivotaan nyt, että suurin osa mahtuu tuolle puolelle, että tänne ei tule kuin muutama syömään tälle puolelle, jolloin nyt on helppo siirtyä. Sitten me vedetään nuo ovet vaan kiinni ja ne jää sitten tänne, ketkä jää. Tuo oli muuten hyvä hotellihenkilökunta. No ihana, kun menet kysymään jotain ja se on saman tien. Selvä, minä lähden näyttämään. Tässä näin homma hoituu. Onko kaikki selvää? Mennään. Mennään tänne, saadaan vähän liikuntaa. Joo, täällä ollaan nyt ravintolatilassa ja väki tuossa syö ja aika suurin osa syönyt jo. Onko tässä jotain juontoa niin kuin? No minä tuossa vain sanon tuossa aluksi, ei tässä sen ihmeempiä ole. Sanotko sä siitä, että minä jatkan? Joo, minä voin sanoa tuossa 20:09. Noniin, tämä selvä. Et silleen. Elikkä noin puolen tunnin päästä. Joo. Noniin, kiva, kiitos. Mun vieraana on niin paljon kiusallisempi niin kuin koputtaa mikkiin, että anteeksi. Mä tässä aloittelisin anteeksi. Niin sen takia toivoisin, että siinä on niin kuin selkeä juonto ennen mua. Ja nyt se oli vähän epäselvää, että onko siinä vai eikö siinä ole. Että aloitanko tosta vaan nyt? Joo. Näin justiinsa, koska ei tähän nyt juontoa näin mä tuun, niin minä vaan menen. Siirretään vähän, niin ei ole siinä tien. Ja tää on valmis. Hyvä. Stand-up-koomikko Mikko Vaismaa. Mitä? 3? 3 mahtuisi tuonne pöytään, 3 mahtuu tuonne pöytään. Niin tässäkin on yksi paikka mun. Koko väki oli kokoontunut, sinne oli älynyt ottaa tuoleja sinne. Siinä oli oikeasti yleisö. Ja tunnelma oli kyllä alusta lähtien hyvä. Vasen, 1, 2 ja tätä mentiin kauan. Tämä ei loppu. Hänellä humisi korvissa. Kun ilmeisesti kun sä olit tulosta, niin eipä järjestä. Ja meille sanottiin, että menkää oikeisiin teihin. En kiusallanikaan mennyt. Ei. Menin tekemään opettajan sijaisuus. Se oli hauska. Se oli flow. Nyt joutuu oikeasti tulla niinku ulos silleen niinku rauhoittumaan, koska nyt on niinku sillä tavalla kierroksilla, että nyt on niinku se semmoinen, että mä voisin tehdä vaikka mitä nyt, niin nyt täytyy niinku rauhoittua. Se on haikeeta siinä, kun katsoo kelloa, että ajai, nyt mä oon puoli tuntia ollut. Kyllä mun pitää ruveta lopettelemaan ja päästään sitten irti, kun mä ajattelin, että kannattaa lopettaa siellä, kun se on vielä niinku hyvässä fiiliksessä, ettei vahingossakaan lähde laskemaan. Mutta on se haikeeta. Kyllä, kiitoksia. Hieno, todella upea. Kiitos, kiitoksia. Joo, siis se on se mulle tyypillinen, että mä tykkään kovasti, eli siis tehdä juuri sitä, että sieltä tuli niinku yleisöltä myös impulsseja ja saisi niinku reagoida yleisön kommentteihin ja musta on kiva niinku jutella yleisön kanssa ja saada sitä kautta, että miten helposti, sitä on vähän vaikea sanoa, koska siinä ei saa miettiä mitään, koska se pitää tulla niin kuin nopeasti. Hänellä oli treffit! Hän muisti, kun tuli puheeksi! Olikohan ne sovittu lankapuhelin aikana? Se tuli aika helposti siis ihan tuommoisessa niin kuin pikkukeikoilla, yksityiskeikoilla, vaikka jotkut synttärit nyt esimerkkinä, pienet synttärit, niin se tuli aika helposti jo hyvin alkuvaiheessa mun koomikkouraan. Kenen kanssa sä oot niinku tullut? Anopi! Justiinsa. Hänellä menee vielä huono. Siinä kesti kuitenkin kauemmin ennen kuin mä sain niinku sen tänne tämmöisen klubi-yleisön, jossa on niinku
heterogeeninen yleisö, jolloin ihmiset tulee mistä tulee ja ne ei tunne toisiaan. Ihanasti pääsit mukaan säkin, niin Opettajat vähän hitaalla. Opettajat vähän hitaalla. No mä olisin voinut veikata. 2,5 viikkoa käyty koulua ja satavan loppu. Ei varmasti ole ollut haittaa opettajan työstä siinä, että osaa niin kuin pelata sen yleisön kanssa ja osaa kohdata sitä yleisöä, koska opettajana oikeasti joutuu nopeastikin tekemään päätöksiä, että mitä vastaat johonkin kysymykseen tai lauseeseen. Kieroutunut maku, koska mä tykkään susta stand-up-koomikkona. Sulla on kieroutunut maku, sä tykkäät musta stand-up-koomikkona. Oletko sä nähnyt ketään muuta? Sillä sä toi sanoinkin. Hämeenlinnan OKL. Aivan oikein. Siis mä oon itse luokanopettaja myöskin. Ja siis ollut, en ole enää yli 10 vuoteen. Muistatte semmoisen otsikon, kun oli oppilas sidottu tuoli. Mutta kyllä se tuntuu aina siltä, että on hauskaa olla hauska. Et ei se kyllä uuvuta. Hienoja hetkiä tulee. Ja on mahtavaa, että saa tuottaa niitä hienoja hetkiä ihmisille ja itse saa siinä samalla hienon hetken omaan elämäänsä. Se oli tosi hauskaa. Niin nyt sitten rauhoitutaan, ettei käydä liikaa kierroksilla. Kyllä se on haasteellinen yleisö. Kokemuksesta voi sanoa. Koska mun kuitenkin koittaa, että mä menisin ilman mikrofonia. Mitä täällä on? Nyt me ei olla oikeassa paikassa.